All right, tässä on minikaupunkikävely. Ollaan Moikajoen varrella, Iisakin kirkon lähellä. Mennään tästä vähän sen, minne nenä näyttää. Täällä on tietenkin jo rikkaita hotelleja ja viiden tähden hotliin ja semmosia seassa. Pietarin liikenne on äänekästä. Täällä ei hirveesti säästellä äänitorvea. Mikäs katu tää on? Tää on Griftsova. Ulitsa Griftsova. Griftsovin. Oho, minne, mitäs mä kuvan tää? Ulitsa Griftsova, eli Griftsovin katu. Ja tää on vähän viileitä, mutta hitsi täällä on upeita. Tää kaupunki on upea. Täällä nauttii. Melkein tuli vedet päälle. Täällä nauttii joka hetkessä. Tässä on muuten joku intialainen ravintola. Täällähän on Venäjän kulinaarinen pääkaupunki. Niin täällä on erittäin paljon loistavia ravintoloita. Ja erittäin tarkoitan varmaan sadoittain, tuhansittain, en tiedä. Aivan huikeeta. Huikeeta meininkiä. Tää on myöskin herralainen Pietarin olisiko Venäjän tai ehkä Pohjois-Venäjän ehkä hipsteripääkaupunki myös. En viittaa nyt noihin tuohon heiti tytär pariin vaan ihan yleisesti. Tästä kun mennään tuonne ydinkeskustaan päin, niin sieltä näkee kaikennäköisiä hipsteri porukoita. Sitten Moskovan juna-aseman lähistöllä on paljon sellaisia mestoja. Ympäri kaupunki on sellaisia hipsteri-rafloja, kahviloita ja sen vaan näkee. Tässä muuten tällainen myöskin Helsingissä ja ympäri maailmaa, mutta Goethe-instituutti eli Saksan kulttuurin keskus suoraan tämän Au Pont Rougen vastapäätä tämän Moikajoen toisella puolella. Ja tossa on tosiaankin historiallinen upea Au Pont Rouge, jossa on muuten Prisma, mikä on erittäin jännä yksityiskohta. Ja tää on myöskin vloggaajien aika merkittävä kaupunki. Täällä jokainen vloggaa ja tubettaa ja somettaa. Ja täältä kyllä riittää aiheita. Tämmönen minikävely täällä Pietarissa. Tulee välillä tällaisia videoita, missä ei ole hirveästi mitään asiaa, mutta mä näytän vähän elämää ja meininkiä. Tykkää silti ja tilaa kanava. On kaikenlaista sisältöä tulossa. Päätetään sitä upeaan Moikajokeen. Aivan huikea. Thank you.